Fuck. Noin. Jeesus. Aha. Anteeksi, mutta miten tosta tulee exceeded track limits? Ehkä luppakorva oli oikeassa. Mä olen paska kuski, joka tekee virheitä. Mutta jos mä olen paska... Mut... Ei, sinä et oo sanonut yhtään mitään. Sä oot tehnyt turpas kiinni. Tää luppakorva on mennyt kommentoimaan tuolla lapsien liigassa jotain musta. No joku naurettava lapsi vittu, joka ei ole tykännyt mun videosta, kun mä huudan. En ymmärrä, mikä on hauskaa videoissa, missä ajaa päin vittua ja huutaa tai jotain vastaavaa. En muista, miten enää meni toi. Mut joka tapauksessa. Ehkä hän on ollut oikeassa, että olen vaan paskakuski, joka tekee virheitä paljon. Sitten huutaa mikkiin. Mutta jos asia on näin, niin hän on ainakin tuplasti huonompi sitten kuin minä. Että hän on tasoa vauva kapula kädessä. 4-kuukautinen vauva ohjain kädessä ja tuttisuussa. En mä vittu jaksa edes niinku ajaa, vittu. Ei, mun meni koko kokonaan keskittyminen, vittu. Vois vaan lähteä nukkumaan. Huomenna kuitenkin töitä! Tosin kuin eräillä.